Lunta tulvillaan on raikas talvisää. Ei liinakomekaan nyt enää talli jää. Mä kohta valjastan sivinen rekeen. Jukes poroset, sanan muisteen. Kulkuset, riemun herkkäilee. Tää valko hiutale, ne kilvalle jailee. Rekehe, juokse matkahan. Luonalla jalasten se laulaa laulua. On liinakko me kiitää ja valkoinen oma. Lämmin on portaalia, kun eessä lämmin on. Kulkuset, riemun herkkäilee. Valko, valko, hiutale, ne kilvalle jailee. Tonttu toljan teri salainen, joulupukin alainen. Hän muisti merkitsee, kuka lahjoja tuo. Lämpöisiä vaatteita ja mitä tuo. Tonttu toljan teri miettii mielissään. Onko lapset on kilttejä? Lapset ja aikuiset kultaiset ja luontoeläimet saavat jokainen. Lämmin on tuo luontoon. Luonto muista antaja, kun rakkautta on. On lämmin sydä antajaan. Hän lahjansaa. Kuka muistaa lintuja? Tuvitassa miettii vaan. Jokainen antaja saa ihanan joulutunnelman. Rakkautta, sympatia, päivä, rakkauden. On lämmin tuo rakkaus. On lämmin sydämellinen tuo rakkaus tuon. On tonttu joukko mielissään. Ke lahjansaa. Tonttu toljanteri on salainen. Mietti kuka alainen. Ketä saa lahjat kultaiset. On lämmin tuo rakkauden lämpöantajaa. Petteri Punakuono oli poro nimeltään. Ollut ei loiste huono, Petteri menenämpään. Haukkuvat toiset illoin, majakaksi pilkaten. Tuosta vai saikin silloin joulupukki aatteen. Aatto ilta pitkä on, taivaan valoton. Petteri voi nenässään valon tuoda pimeään. Petteri siitä asti joulupukki edes kiskoten. Tuosta vai saikin silloin joulupukki aatteen. Joulupukki aatteen. Kaksi varista istui aidalla. Silvati seilaa. Yksi lensi pois. Toinen varis vaan istui aidalla. Silvati seilaa. Kaikelle hauskaa niin. Kolmas varis tuo liittyy porukkaan. Silvati seilaa. Kaikilla hauskaa niin. Juokse. Meidän heppa tuo lämmin tuo. Kun kirkko mennään rellään lämpöisillään. On lämmin tuo kirkkomeno, meidän hevosen kanssa. On lämmin tuo joulukirkko kultainen. On joulukirkko mennään lämmin yhperheen kanssa. On reessä lapsilla lämmin tunnelma. On joulukirkko mennään. Meidän ihanalla pollella on lämmin tuo kirkkomeno aina. On metsässä tuo luonto kaunis rakkauden. On talven puiset lämpöiset
talvi kultaiset, on talvi puettu kultaisiin. Verhouksiin on lämmin tuo kirkkomeno aina. Juokse sinä pikku pollel, et sä päästään kirkkohon. Oot ihana meidän lasten sydämessä. Halat meidän perheenjäsen ja hauvasta kissaa, kun oot meidän kaveri aina. Saa pieni palle kultaisia heiniä omenaa ja kultaisia joulutunnelmaa. On hänellä kavereita tuolla riihituvalla, on lämmin tuo meidän pikkupolle. Juokse sinä pikkupolle rakkauden, on lämmin sydämellinen tuo kirkkomeno. On hetki, jolloin tuuli uinahtaa. On hetki, asfaltilla kiertää. Kai sydän saa unelmaa. On vain toistävyys, on hetki ystävien, on hetki rakkaitte, on hetki yksinä pienen ihmisen. Kun ilta sulkee varjo ylemaa, kun lamput asfaltilla kiiltää, kai sydän saa unelmaa. On vain toistävyys, pieni polku metsän halki vie. Alla vanhain lehmusten, mulle ollut on se onnen tie, kesäöisten retkien. Monta kertaa sie tyttöni kanssa, kulin loisteessa kultaisen kuun. Pieni polku vei mut onnellaan, rakkauden haaveilu. Metsään on tullut jo syy, tuo on illan hämäryys. Metsää kukkia noin. Poimine armalle, hongisto suoja on pienen pienoisen, et sä orvokin nuo. Poimine armalle, hongisto suoja on, et sä kukkia on. Poimine armalle, tie onnella rakkauden haaveiluun. Piku kakkosen postilokero 347, Tampere 10, piikku kakkosen posti. Tsemppi arkelaami. Kultaisen hetken jokaiselle tähän vuoden aikaan. Tsemppiä. Moi. Iso sydän. Tsemppiä jokaiselle. Soittokunnan elämoille tämä on orkea. Ja vuoden taika. Moi.